Tällä videolla näytän, miten silmukoidaan. Mä oon leikannut pätkän lankaa ja laittanut langan neulalle. Työnnän silmukat lähelle puikon kärkiä ja aloitan tällä päällimmäisellä. Tää on sileää neuletta, joten ei tarvitse tehdä mitään nurjia silmukointeja tällä kertaa. Työnnän neulan sisään ikään kuin neuloisin ja päästäisin tämän silmukan pois puikolta. Ja sitten menen toiseen silmukkaan ikään kuin neuloisin nurjaa. Vedän langan läpi. Sitten on toisen puikon vuoro. Siellä mennään ikään kuin neulottaisiin nurjaa. Ensimmäiseen silmukkaan vedetään se pois puikolta. Sitten ikään kuin neulottaisiin oikein seuraavaan. Vedetään lanka läpi. Sitten jatketaan alusta. Ikään kuin neulottaisiin oikein, vedetään pois puikolta. Ikään kuin neulottaisiin nuriin ja vedetään läpi. Toisella puikolla ikään kuin neulottaisiin nurin, vedetään pois puikolta. Sitten ikään kuin neulottaisiin oikein ja vedetään läpi. Se kannattaa yrittää kiristää lankaa sille, että tämä silmukointisilmukka on saman kokoinen kuin nämä neulotut silmukat. Ettei se kiristä liikaa eikä ole liian löysä. Sitten alusta taas. Ikään kuin neulottaisiin oikein ja vedetään pois puikolta samalla. Sitten ikään kuin neulottaisiin nurin ja vedetään läpi. Ikään kuin neulottaisiin nurin ja vedetään pois puikolta. Sitten ikään kuin neulottaisiin oikein ja vedetään läpi. Mä toistan mielessä aina näin, että oikein, nurin. Sitten toisinpäin, nurin, oikein. Ja vielä kerran, oikein, nurin. Ja nurin, oikein. Puikoilla on jäljellä yhdet silmukat per puikko. Nämä voi joko tiputtaa nyt puikolta pois, tai jos haluaa, voi kerran vielä tehdä ensimmäisen oikein ja toisen puikon silmukka nurin. No niin, nyt tippu pois. Eli oikein ja nurin. Sitten otetaan puikot pois ja tämän voi vetää läpi. Jos haluaa, mutta se ei ole pakko tehdä tämä viimeinen. Eli tässä on silmukointi, tämä rivi tässä.